Katselen tässä parhaillaan kuvaruudulta MTV3:n uudistunutta kanavailmettä. Uuden ilmeen on suunnitellut heille lontolainen mainostoimisto ja suunnittelutoimisto Dixon Bucks. Ja kaikki, jotka ovat viettäneet aikansa Twitterissä tai Facebookissa, ovat varmasti huomanneet, että ihmiset ovat levittäneet tätä logoa aika aktiivisesti toisillensa. Voisin kuvitella, että tämä ei välttämättä johdu siitä, että logo olisi jollain tavalla erinomainen tai poikkeuksellisen hyvä, mutta puhutteleva se ainakin on. Toimitusjohtaja Heikki Rotko taisi eilen kertoa tiedotustilaisuudessa jotain, että 4.11. uudistuvan MTV3:n ja muiden MTV:n kanavien uudistunut toimintamalli tulee kytkemään meidät sosiaalisen median ihmiset tarkemmin ja läheisemmin kanavan toimintaan mukaan. Huomenta Suomi ja uutiset olivat paljon, paljon enemmän niin sanotusti ajanhermoilla kiinni. Ja kieltämättä tämä lontolaisen suunnittelutoimiston piirtämä logo noudattaa tätä sosiaalisen median, voisi sanoa, voimaannuttamisen tai sisällyttämisen strategiaa. Sillä sen verran kiivaasti tämä, voisiko sanoa fallinen symboli, on kiertänyt netissä ympäriinsä. Tai tietysti voihan nuo kolmoset kuvastaa vaikka tissejäkin. Eipä tässä muuta tällaista pohdintaa tällä kertaa. Lopuksi tässä on siis MTV3:n uusi logo.